Tervehdys kaikki. Meillä on tupa täynnä. Mä just yritin laskea, kuinka monta teitä on, mutta mun aivokapasiteetti ei riittänyt siihen. Pahoittelut. En tiedä, kuinka monta teitä on. Mun nimi on Riikka Aurava ja mä oon... Pitäisi sanoa lyhyesti, mikä mä oon. Mä oon nykyään ilmeisesti tutkija. Musta tuntuu, että mun identiteetti on mennyt siihen suuntaan. Eli mulla on siis, mä oon ollut opettaja tosi pitkään, aika pitkään, vuodesta 2004, ja mä oon äikänmaikka niin kuin alun perin koulutukseltani ja taustaltani, ja oon tehnyt enimmäkseen lukion puolella hommia, mutta myös yläkoulussa, mutta niin kuin, että alaluokat ei ole mulle oman kokemuksen kautta tuttuja, ja täällä on ilmeisesti niin kuin nyt suurin osa porukasta on varhaiskasvatuksia ja luokanopettajia. Eli aina kun mulla on vääriä olettamuksia pienistä lapsista, niin huudelkaa. Mun ainoat niin kuin kokemukseni pienistä lapsista on ne mun omat, ja kaikki tietää, että siitä ei saa kauhean kattavaa näkemystä. Ne on nykyään 8- ja 10-vuotiaat, että mä niiden kanssa sitten aina kokeilen kaiken näköistä. Mitähän muuta? Niin, mä kävin digierkon, eli semmoinen erikoistumiskoulutus opettajille, digitaalinen oppiminen ja opettaminen. Ja se, minkä takia mä lähdin sinne, oli se, että mua ärsytti niin paljon se koulutus ja opetus, mitä mä olin saanut siihen mennessä siitä asiasta. Ja mä olin täyskeptikko, koska mä olin sitä mieltä, että tämä on niin hajanaista ja epäolennaista ja ärsyttävää, että mä haluan tietää tästä lisää, jotta mä voin väittää paremmin vastaan kaikkea. Eli olen ehkä tämmöinen vähän vastarannan kiiski. Ja sitten mulla on myös tapana poiketa asioista. Mulla on ihan oikeasti diagnosoitu ADHD eikä muotidiagnoosi. Eli myös siinä vaiheessa, kun mä unohdan, mistä mä olin puhumassa, niin mua saa myös oikeastaan, että liittyykö tämä jotenkin nyt tähän asiaan. Varsinkin kun aika on tänään vähän vähänlaisesti. Ja tänään on kuitenkin tarkoitus, että tämä olisi enemmän niin kuin työpaja kuin luento. Niin vaikka kuinka rakastaisin omaa ääntäni, niin mä kuitenkin nyt ehkä pistän enemmän teitä hommiin. Oikeastaan tähän, mitä nyt liittyy leikillisyyteen, niin leikillisyyteen liittyy myös esimerkiksi fyysinen tila. Ja mä en tiennyt yhtään, kun mä tänne lähdin, että millä tavalla me ollaan täällä, miten täällä on aseteltu kaikki pulpetit ja muut. Mulla oli kauhea ajatus siitä, että täällä ollaan pulpettiriveissä. Nämä on kivemmät, nämä pöytäjutut. Mutta mä olin varautunut siihen, että tämä eka harjoitus on oikeastaan semmoinen, mikä käy silloin, jos te olette semmoisessa tilanteessa, että te ette pysty vaikuttaa siihen, miten vaikka pulpetit luokassa on, tai jos te olette jossain auditoriotilassa, missä kaikki on niin kuin sillai, tiettäkö, pultattu lattiaan kiinni, niin miten siellä pystyisi niin kuin niitä tilan rajoituksia jollain tavalla niin kuin ohittamaan tai käyttämään hyväksi jopa. Niin mä teen teille nyt tällä kertaa ekaksi harjoitukseksi tämmöisen, tuolla on toi esitys, niin rikkinäisen puhelimen. Ja tämä menee nyt sitten tekstimuodossa. Eli tehdään sillä tavalla, että ne, jotka on täällä fyysisesti läsnä, niin pistäkää tästä kiertämään nämä tämmöiset tämän tilan tarjoamat vihot, ottakaa jokainen itsellenne yksi paperi. Sitä käy tuosta menemään. Eli yksi liuska sieltä. Ja tarvitsette siis kynän ja paperia. Kyniä taitaa olla tuolla sivupöydällä, jos joku ei ole ottanut sellaista analogista välinettä mukaan. No niin, kaikilla rupeaa olemaan. Mulla on täällä 5 kirjekuorta. Jokaisessa kirjekuoressa on paperilappu, jossa on jokin pieni, siellä on noin ehkä 4 riviä semmoista infotekstiä aiheesta, jota en teille vielä paljasta. Ja mä annan nämä kuoretani jollekin yhdelle ihmiselle, tai siis yhden kuoren per ihminen.
viidelle ihmiselle. Ja tämän ihmisen pitäisi avata se kuori, ottaa sieltä se paperilappu, yhden kerran lukea se teksti sieltä. Sen jälkeen panna se takaisin sinne kuoreen ja oman muistinsa perusteella sitten, mitä siitä nyt yhdellä lukemalla muistaa, niin kirjoittaa siihen omalle paperillensa. Sitten kun hän on tehnyt sen, niin hän antaa sen oman paperinsa sitten puolestaan seuraavalle ihmiselle. Ja kun me ei ole nyt tässä riveissä, niin luovasti sitten siirtelette, että kaikki pääsee osallistumaan. Tämä seuraava lukee sitten sen ensimmäisen henkilön tuotoksen siitä yhden kerran, kääntää paperin alasuin ja kirjoittaa omalle paperilleen sen saman informaation sillä tavalla kuin itse sen muistaa. Ja näiden pitäisi tällä tavalla sitten kiertää täällä sillä tavalla, että jokainen teistä pääsee kirjoittamaan tai osallistumaan yhden kerran tähän hommaan. Ja sitten me tietysti otetaan täältä lopuksi yksi vapaaehtoinen, joka on todennäköisesti joku teistä siellä takarivissä. Ja mulla on täällä tämmöisiä kommentteja, kun tuossa huomasin, että näissä slaideissa oli tällainen, että tähän sai kirjoittaa jotain tuolla tavalla, niin siellä nyt lukee, että vapaaehtoisuus on täysin suhteellista. Niin joku teistä määrittyy vapaaehtoiseksi ja hänelle tulee sitten viimeiset paperit, 5 kappaletta toivottavasti, ja hänen pitäisi niistä sitten kehittää jonkinnäköinen esitys tästä aiheesta. Nämä kaikki liittyy siis samaan aiheeseen, nämä paperit. Lapseni valitsema aihe, tämä on hänen tämänhetkinen kiinnostuksen kohteensa. Ja tämmöinen harjoitus toimii tosissaan hirveän hyvin semmoisessa tilanteessa, että olette niin kuin, että opiskelijat tai oppilaat on riveinä, että niin kuin te ette pysty mitenkään niihin vaikuttamaan, että miten he on siinä, ja sitten pitäisi kuitenkin jotain niin kuin yhteistä kivaa tehdä. Ja te saatte tehdä sitä sillä aikaa, kun mä menen vähän eteenpäin tässä esityksessä. Onko ohjeet kutakuinkin selkeät? Ei ne ikinä täysin selkeät voi olla, mutta sillä lailla, että jotenkuten onnistuu. Sitten otetaan pikkasen tämmöistä luentoaiheesta käsitteen määrittelyä, että mitä nämä pelillistäminen ja leikillisyys tai leikillistäminen ylipäätään on. Ja nämä liittyy siis tällaiseen niin kuin yleiseen peliperustaiseen pedagogiikkaan. Ja nämä on niin kuin lähikäsitteitä toisillansa. Mä olen yrittänyt näitä miettiä, että miten ne, niin kuin, mikä niiden suhde on toisiinsa. Mä sanoisin, että ne on niin kuin osittain päällekkäiset. Että semmoinen niin kuin Venn-diagrammi voitaisiin tehdä, missä on niin kuin ne pallukat, mitkä menee niin kuin hiukan päällekkäin. Niin kuin pelillistäminen on enemmän ehkä prosessi. Eli me otetaan jotain elementtejä peleistä, mitkä on peleille tyypillisiä, lisätään niitä ihan mihin tahansa muuhun juttuun. Ja tämä on tosi yleistä. Tätä tehdään esimerkiksi niin kuin, joidenkin isojen firmojen kanta-asiakasohjelmat, missä kerätään pisteitä ja saadaan bonuksia, niin sehän on suoraan niin kuin pelillistämistä tai mikä tahansa tällainen niin kuin, mitä mä sanoisin. Esimerkiksi niin kuin jossain valmennuksessa voidaan käyttää näitä. Näitä käytetään myös opetuksessa aika paljon. Ja hyvin pitkälti ne on sitä, että sieltä otetaan se helppo asia sieltä peleistä, eli se mekaniikka, just tämä pisteiden kerääminen tai kilpailu tai jotkut ranking-listat tai muut. Mutta sieltä voi ottaa paljon muutakin ja paljon ehkä kiinnostavampiakin juttuja. Ja sitten leikillistäminen tai leikillisyys puolestaan tarkoittaa tällaista, se on enemmän niin kuin asenne. Jos mä ajattelin, että pelillistäminen on prosessi, jossa on ihan selkeitä palikoita, mitä sä siirrät yhdestä asiasta toiseen asiaan, niin leikillisyys on enemmän semmoinen niin kuin asenne, semmoinen, mikä on ehkä lapsille luontaista, semmoinen tietynlainen heittäytyminen, leikkiminen, mielikuvituksen käyttäminen, improvisaatio, sellainen niin kuin mennään mukaan johonkin juttuun, jonka lopputuloksesta ei voida olla täysin varmoja, ei edes välttämättä tiedetä, että mihin me tässä tähdätään ja pyritään ja mikä on oikea ratkaisu ja ollaan sen hetken varassa. Ja nyt esimerkiksi kun mä tiedän, että meillä on hirveän niin kuin tämmöinen tiukka, se on 45 minuutin paketti, mulla on kaiken näköisiä harjoituksia tässä, mitä mä oon ajatellut, että me tehdään, niin näissä leikillisissä harjoituksissa on aina sellainen tietynlainen riski mukana, että ei voikaan tietää, kuinka kauan siihen prosessiin menee aikaa. Eli se voi olla tosi sellainen, niin kuin, että se ryhmä, jolle olet tämän tehnyt, niin tekeekin sen sillä lailla, niin kuin minuutissa, kun ajattelit, että tätä tehdään puoli tuntia, niin ne kyllästyy siihen heti. Tai sitten voi olla, että se meneekin sillä tavalla, että ne haluaakin tehdä. Ja joku juttu saattaa olla hankalampi tai se saattaa olla hauskempi tai jotain, niin siihen menee enemmän aikaa. Mutta sitten
sitten vaan improvisoidaan ja katsotaan, mihin se tilanne vie. Et se vaatii opettajaltakin tällaisten leikillisten juttujen niin kuin haltuunotto vaatii ehkä just sitä semmoista, niin kuin, sitä semmoista halua ottaa erilaisia riskejä. Ja sitten jos mietitään, että jos on vaikka niin kuin pelillistäminen, jossa otetaan pelien elementtejä ja siirretään niitä muualle, muihin juttuihin, niin sitten pitäisi ehkä tietää, että mitä ne pelien elementit on. Osaako joku teistä sanoa, että mitä teille tulee mieleen, että jos pitäisi määritellä peli, niin mitä pelissä olisi? Mikä olisi tärkeää pelille? Säännöt, joo. Mitä muuta? Tasoja, kyllä. Eli se taso on vähän se, että sä näet niin kuin oman edistymisen, pääset etenemään eri tasoille. Joo. Onko muuta? Kyllä. Palkintojärjestelmä tai joku sellainen niin kuin, ehkä se tavoite, että sä pääset johonkin, kenties voit voittaa tai jotain muut sellaista. Mun työkaveri Jaakko Stenroos on tehnyt semmoisen työn, että hän niin kuin vertaili kaikkien eri peliteoreetikkojen määritelmiä peleistä, että mitä ne on. Ja hän totesi, että niillä ei ole ikinä niin kuin oikein mitään yhteistä, että peli voidaan määritellä tosi monella eri tavalla. Mutta just nämä asiat, mitä täältä tuli, niin oli semmoiset, mitkä oli eniten yhteisiä. Että on olemassa jonkinnäköiset säännöt ja jokin tavoite. Ja sitten tietysti sellainen, mitä me ei osata sanoa, kun se on niin itsestään selvä, että siellä on myös joku, joka pelaa. Eli on pelaaja. Mutta lisäksi siellä voi olla kaiken näköistä, että esimerkiksi peleissähän on semmoista tuettua oppimista. Hyvin harvoin, varsinkin jos me pelataan jotain tietokonevideopeliä, niin siellä tarvii lukea sääntöjä ensin ja ruveta sit vasta pelaamaan, vaan me mennään siihen suoraan ja opitaan siinä samalla, kun pelataan. Eli se peli niin kuin jollain tavalla opettaa pelaamaan. Sitten siellä on just tällainen niin kuin tasojuttu, asteittainen vaikeutuminen ja muut sellaiset erilaiset pisteiden keruumekaniikat, mistä näkee sen oman edistymisen. Joskus on semmoista, että pystyy vertailemaan esimerkiksi niin kuin omaan aikaisempaan suoritukseen tai pystyy vertailemaan toisten suorituksiin. Tietokonepeleissä yksi sellainen ihana asia, minkä mä haluaisin kopioida opetukseen, on se välitön palaute. Mä en ole vielä keksinyt, miten se tapahtuisi. Mulla on siis semmoinen, että kun mä oon ollut äikämaikka hirveän pitkään, jos mä luen jonkun esseen, jonka joku opiskelija on kirjoittanut, niin mulla saattaa kestää vaikka viikko ennen kuin mä saan niin kuin luettua ja kirjoitettua hyvät palautteet ja annettua sen sille opiskelijalle. Sitten kun se saa sen takaisin, niin eipä sitä enää paljon kiinnosta, mitä palautetta mä oon sinne kirjoittanut. Se ei todellakaan välitöntä palautetta, kun taas jossain pelissä, jossa se on rakennettu sinne pelimekaniikkoihin, niin se heti, kun annat väärän ratkaisun tai teet väärän jutun, niin se heti niin kuin rankaisee tai palkitsee se peli. Joka tietysti on niin kuin opetuksen tai oppimisen kannalta hirveän hyödyllistä, että saat niin kuin heti nähdä sen oman tekemisen vaikutukset. Sitten tietysti se, että esimerkiksi peleissä niin on mahdollisuuksia niihin toistoihin. Sä voit tehdä asian uudestaan ja uudestaan ja uudestaan, mikä ei välttämättä niin kuin reaalielämässä aina ole mahdollista. Yhteisöllisyys, pelit vetoaa myös esimerkiksi ihmisten keräilyviettiin. Meillä on sellainen olo, että me halutaan saada sarjoja, että jos me tiedetään vaikka, että on mahdollista saada 5 erilaista jotain suoritusmerkkiä ja meillä on 4, niin sitten tulee niin kuin automaattisesti sellainen, että mä ehkä nyt haluaisin sen 5, että mulla olisi se sarja täynnä tai jotain. Tai no, oli ne keräiltävät asiat, nyt mitä tahansa sieniä tai kukkasia tai smurfeja, niin me halutaan niitä. Tarinat, kertomuksellisuus liittyy hirveän läheisesti peleihin. Se, että, niin kuin, että se peli kertoo jonkinnäköisen storin, jossa on niin kuin, tarinan draaman kaari. Siellä on yllätyksiä, me voidaan tutkia maailmaa, me ei tiedetä mitään kulman takana, että se pieni uteliaisuus vie meitä eteenpäin ja niin edespäin. Mitähän muuta? No tietysti se, että siellä saa, peleissä ja leikeissä saa epäonnistua turvallisesti. Se on ihan fine. Kaikki tietää sen, että peleihin kuuluu se, että ei tämä nyt onnistunut. Jos mä pelaan jossain kännykkäpelissä uutta tasoa, mitä mä en aikaisemmin pelannut, niin okei, mä pelaan sitä yhden kerran. Okei, mä tein väärät valinnat, mä otin tuohon taisteluun väärät sankarit, joilla on vääriä ominaisuuksia, se ei mennyt ollenkaan. Niin en mä ota sitä itteen ja tapua, nyt mä oon huono pelaa tätä peliä, vaan tietenkin mä sanon, että no okei, mä kokeilen sitä uudestaan eri tiimillä tota samaa taistelua.
niin se on niinku semmoinen, minkä soisi tulevan joka ikiseen niinku muuhunkin oppimistilaan sen, että on aina niinku lupa kokeilla uudestaan ja lupa epäonnistua ja niin edespäin. Ja no ehkä mä menen eteenpäin esimerkkeihin. Mä keräsin nyt muutaman kuvan tällaisista niin kuin pelillisistä ja leikillisistä asioista. Noi lukutoukkajutut, näitä oli jo silloin, kun mä oon itse käynyt koulua 80-luvulla. Niin meillä oli seinällä lukutoukkia ja sitten sinne sai tuommoisen uuden jaokkeen laittaa aina, kun oli lukenut kirjan. Silloin tosin meillä oli semmoinen vanha seminaarin käynyt opettaja, joka teki sen sillä tavalla, että meillä oli jokaisella oma lukutoukka. Ja sitten kilpailtiin sillä, että kenellä nyt on pisin. Ja se oli ehkä vähän semmoista, niin kuin toisaalta esimerkiksi mulle, joka olin kova lukemaan, niin se oli semmoinen, että mä pärjäsin, niin se oli mulle kivaa. Mutta siis ihminen, joka on hidas lukemaan, joka tietää heti, että no hänen toukkaansa ei tule olemaan ikinä yhtä pitkä kuin noiden muiden, niin sehän saattaa lannistua semmoisesta ihan täysin heti alkuun. Saa olla sillä, että no en mä tässä pärjää, miksi mä rupeisin tekemään tätä. Eli kannattaa olla hirveän varovainen sen kilpailullisuuden kanssa, että siinä on kaksi juttua. Että ensinnäkin ihmiset on luonnostaan erilaisia. Toisilla meistä on vahvempi kilpailuvietti kuin toisilla. Että on se voittamisen halu niin kuin vahva. Että me ollaan siinä mielessä erilaisia, mutta sitten toisaalta on myös tämä lähtötasohomma. Että jos ne osallistujat on lähtötasoilta ja taidoilta hirveän erilaisia, niin silloin se kilpailu ei ole tasaväkinen ja se tarkoittaa sitä, että ne, jotka on siellä pohjalla, niin niiden motivaatio putoaa entisestään. Eli tässä niin kuin kaikessa muussakin, niin korostan aina sitä, että mikään näistä jutuista ei korvaa sitä oppilaan tuntemusta ja sitä, että opettaja on se, joka tuntee ne oppilaansa, tuntee ryhmänsä, tietää mikä toimii missäkin, tekee pedagogiset ratkaisut sen perusteella, että mikä toimintatapa on milloinkin kenellekin paras ja niin kuin käyttää sitä repertuaaria, mitä itsellä on. Et tässä on nyt selvästi tehty sieltä, että koko porukalla on ollut yhteinen lukutoukka, että tämä on tämmöinen yhteinen niin kuin juttu. Mä joskus tein sillä tavalla, mä oon ollut siis oman siskoni kanssa samassa lukiossa opettamassa, mikä oli hirveän hauskaa jonkin aikaa, meillä oli samassa luokassa, meillä oli niin kuin äikkä kolmonen, joka oli siihen aikaan semmoinen, että siellä luettiin novelleja siinä äikkä kolmoskurssilla. Me tehtiin semmoiset puut, vaikka se olikin lukio, mutta meillä oli askartelufiilis. Me tehtiin puut sinne seinälle, missä ei ollut lehtiä. Ja sitten meillä oli joku 4 äikä kolmosryhmää siinä samassa tilassa. Niin sitten ne sai aina, kun ne luki niitä novelleja, jokaisesta novellista laittaa yhden lehden siihen puuhun. Niin sitten se oli vähän niin kuin niiden opetusryhmien välinen kilpailu, että ne näki, että no okei, että tuolla ryhmällä 3.1 on niin kuin noin paljon lehtiä niiden puussa ja ryhmällä 3.2 on ton verran lehtiä. Että siitä tuli vähän semmoinen niin kuin kilpailu, mutta kun se oli tiimeissä se kilpailu, niin se ei ollut niin semmoista henkilöön käyvää. Ja erityisesti, jos teette joskus tämmöisiä kilpailuja, niin kilpailutyylisiä hommia, niin mä toivoisin, että ne olisi aina jos jotenkin sillä tavalla, että niissä ei kilpaile yksilöt keskenään, vaan tiimit kilpailee keskenään. Mutta joo, olen siis aika semmoinen kriittinen näissä kilpailujutuissa. Sitten täällä on tämmöinen, niin kuin, minkä kaikki on varmaan nähnyt, kun lähtee jostain apteekista tai ties mistä ulos, niin siellä on tämmöinen Happy Orna, tämmöinen suomalainen firma, joka kysyy palautetta, että miten asiakaspalvelu sujui tänään. Nämä on siis tämmöisiä pelillistämisjuttuja. Ne tarvii palautetta ja ihmiset paljon niin kuin hanakammin lätkäsee tuommoista naamaa, kun rupeaa kirjoittamaan jotain lappuun palautetta. Ja sitten tämä taitaa olla Tukholmasta tämä kuva. Tämmöinen, niin kuin mietittiin, että miten ihmiset niin kuin arkipäivässänsä valitsisivat liikunnallisia asioita sen sijaan, ja kävelisivät portaita sen sijaan, että menevät liukuportailla, niin tehty tämmöiset soivat portaat, missä ihmiset, kun ne menee näitä, niin ne soivat kuin pianon koskettimet, ja tämä niin kuin, ainakin ensimmäisellä viikolla, tietysti saattaa olla, että se sen jälkeen olisi laskenut tämä osallistuminen, mutta niin kuin nosti jonkun 60-70 pinnaa niitä sitä osuutta siitä porukasta, jotka päätyivät kävelemään portaita, ja osa jäi sinne hyppimään ja soittamaan näitä soittimia. Näistä muuten löytyy netistä, jos joku haluaa tehdä omaan kouluunsa vaikka tuommoiset portaat, niin nämä pystyy Arduinolla koodaamaan aika helposti tuommoiset soivat portaat omaan kouluun.
Sitten tämmöinen asia, että mitä hyötyä ja iloa nyt ylipäätään on siitä, että otetaan pelillistämistä tai otetaan leikillisyyttä mukaan opetukseen enemmän, tai, ja nimenomaan enemmän, koska kyllähän nyt tiedätte, että kyllähän sitä leikillisyyttä on siellä jo ennestään. Että ei se ole mikään tämmöinen uusi keksintö, että no niin, nyt ruvetkaapas leikillisiksi, kun ette ennen olleet. Vaan se, että joskus nämä tehostavat oppimista, eivät aina. Joskus käy jossain leikillisissä ja pelillisissä menetelmissä sillä tavalla, että se menetelmä onkin niin hauska, että se vie sen oppimisen tai sen huomion siltä pääasialta ja sitten joutuu vähän niin kuin jo hillitsemään joukkoja, että nyt mennään tähän oikeaan asiaan. Ja joskus se vie siis niin kuin ihan aikaa niin paljon. Me tiedetään, että opetuksen realiteetit on se, että ikinä ei ole tarpeeksi aikaa. Ei siellä luokkatilanteessa, mutta ei myöskään opettajalla, jos miettisi, että mitä haluaa valmistella tai muita, niin kyllähän tämä vie aikaa. Ja aina kun ottaa jonkun niin kun rupeaa miettimään jotain opetusmetodeja eri tavalla, niin siihen kuluu aikaa. Ja sitten voi olla, että siellä luokassa olisi paljon niin kun tehokkaampaa vetää jollain muulla menetelmällä näitä. Ja sitten tietysti tämä moka on lahja-ajattelu, se, että jos joku sanoo jonkun asian väärin tai hassusti tai jotain, niin me ei tietenkään haluta, että luokassa on sellainen ilmapiiri, että sitten sitä tyyppiä osoitellaan sormella ja sitten se saa sitä pilkkanimen, jota se kantaa aikuisuuteen asti. Niin tämmöisillä pelillisillä ja leikillisillä jutuilla voi ehkä viedä sitä ryhmän ilmapiiriä semmoiseen suuntaan, että se on sallivampi erilaisille ihmisille ja erilaisille lähestymistavoille. Mutta tässä taas korostan sitä opettajan vastuuta ja opettajan niin kuin asiantuntemusta, että jos siellä ryhmässä nyt sattuisi olemaan joku hirveä sellainen toksinen kamala ilmapiiri ja sitten tuot sinne jonkun leikillisen menetelmän, että no niin, heittäydytään kaikki, niin kyllähän sen tietää, että eihän siitä mitään tule. Se saattaa vaan niin kuin kärjistää asioita eri tavalla tai niin kuin entistä enemmän. Ja opettajalla on kuitenkin vastuu niiden lasten paitsi siitä fyysisestä turvallisuudesta, niin myös henkisestä turvallisuudesta, että ne niin kuin säästyvät isommilta kolhuilta. Tämä saattaa tehdä asioista hauskempaa, saattaa auttaa ryhmäytymisprosesseissa ja semmoisessa varsinkin, että jos vaikka luokkaan on päässyt syntymään semmoisia klikkejä ja haluaisit vähän purkaa niitä, niin tämä saattaa siihen viedä, että sitten ihmiset ennakkoluulottomammin rupeaa tekemään hommia eri ihmisten kanssa. Monella oppilailla käy sillä tavalla, että he löytää eri tavalla ja tunnistaa omia vahvuuksiansa, jotka ei välttämättä tule niin hyvin esille jossain muissa menetelmissä. Ja joskus tämä sitouttaa ihmisiä. Esimerkiksi jos meillä on vaikka prosessi, missä käytetään jotain tarinaa tai jotain maailmaa, joka pikkuhiljaa sulle paljastuu, niin ihmiset kiinnostuu siitä ja sitoutuu siihen prosessiin, että on sillä, että nyt me halutaan mennä eteenpäin tällä kartalla. Ja eriyttämismahdollisuuksia tämä joskus tuo sekä ylös että alaspäin. Mitäs täällä muuta on? Ja joskus pystytään ehkä jollain tavalla hahmottaa eri tavalla niitä opittavia asioita ja mikä niiden suhde on toisiinsa, että luoda semmoisia laajempia kokonaisuuksia sellaisista irrallisista tiedonsirpaleista. Ja sitten jos me katsotaan, mitä sieltä peleistä nyt ylipäätään vois sinne opetukseen napata, niin kuten sanoin, niin mun mielestä sinne on hankala napata sitä välitöntä palautetta. Mutta se, mitä sieltä voidaan ottaa, on tämmöisiä, että kuinka niin kun haasteet voidaan suhteuttaa siihen, että mikä sen oppijan taso on. Kaikki erilaiset tämmöiset yhteisölliset ja vertaisoppimisjutut, missä tehdäänkin asioita tiimeissä. Kaksi omaa suosikkia, niin tämä tarinallisuus ja roolit. Mä oon itse roolipelaaja ja niin kuin entinen teatterilapsi, niin rakastan sitä roolinottoa ja sitä tarinoiden kertomista. Ja sitten nämä kaikennäköiset yllätykset ja sattumat. Peleissähän, esimerkiksi pelaava kännykkäpeliä, niin siellä saattaa olla semmoisia, että siellä tuleekin jokin vaikka kampanja tai jokin muu, että no niin nyt tänään saat kaikista, mitä teet, niin tuplapisteet. Niin samalla tavalla sitä voi tehdä niin kuin luokassa, että okei, että jos sä teet, mä oon joskus tehnyt lukiolaisille sitä, että jos palautat tämän tehtävän ennen 8 illalla, niin saat siitä enemmän pisteitä kuin jos palauttaisit sen 10 illalla. Halusin kokeilla, että auttaako tämä siihen, että ne tekee kaikki palautuksensa keskiyöllä.
jos mä en ole määritellyt palautusaikaa, vaan määrännyt palautuspäivän, niin ne tulee kaikki 23.58 ne tekstit mulle. Ja sitten sit tietysti tällainen, että pystyy jollain tavalla seuraamaan sitä omaa edistymistään, että niin kuin hyvin usein me heitetään oppijat sellaiseen tilanteeseen, että me vaan kerrotaan niille, mitä tällä tunnilla tapahtuu, mutta se, että niillä olisi niin kuin enemmän esillä se, että, okay, että mikä se kaari, että mihin nämä kaikki liittyy, niin se näkyisi jollain tavalla, oli se sitten luokan seinällä tai tietokoneella tai heidän omassa vihossaan joku semmoinen iso kaavio ja sitten siihen lisätään pieniä paloja. Ja sitten tämä, että isot projektit pilkotaan pieniksi palasiksi ihan samalla tavalla kuin peleissä, niin sulla on välitavoitteita, erilaisia pieniä haasteita, sä voit valita, missä järjestyksessä suoritat jotkut tehtävät. Opetushan on hirveän lineaarista. Meillä on siellä opetussuunnitelmassa tietyt asiat, mitkä pitää opettaa, mitkä ei määritä välttämättä lineaarisuutta, mutta sitten meillä on oppimateriaalit, jotka tekee siitä lineaarista. Aika hankala on monessa oppikirjassa tehdä sillä tavalla, että sä hypit siellä kirjassa edes takaisin. Tai mun mielestä olisi hankala esimerkiksi matikassa niin kun, jotenkin ajatella, että ennen kuin me ollaan harjoiteltu kolmosen ja vitosen kertotaulu, niin hypättäisikin seiskaan. Et kyllä se niin kun menee automaattisesti semmoisessa tietyssä järjestyksessä lineaarisesti. Mutta jos sitä joissain asioissa sitä lineaarisuutta pystyy purkaa ja antaa oppijoille vaihtoehtoja, että okei, että sä voit tehdä ton ensin tai ton ensin tai ton ensin, tai jopa niin, että sä voit valita näistä kahdesta kummansa teet. Niin se antaa semmoisen niin kuin kokemuksen siitä, että he itse pystyvät vaikuttamaan siihen asiaan, jolloin he tekevät sen helpommin. Ihan sama kuin uhmaikäiselle kysyt, että puetaanko kengät vai lapaset ensin. Niin se saattaa joissain tilanteissa, ei aina, mutta joissain tilanteissa auttaa siihen, että sit se pukee sekä ne kengät että lapaset, kun se saa ikään kuin sen autonomia tunteen, että häntä ei nyt vaan komennella. Sitten mulla on tämmöinen verryttelytehtävä teille, koska leikillisyyteen kuuluu myös liikkuminen, ja nyt te olette tässä istuneet. Täällä tilassa on 20 kappaletta tollaisia tusseja, niitä on 20, koska mulla ei ollut enempää kotona. Teitä on vähän enemmän, mutta mä toivoisin, että nyt etsisitte, että on tässä tilassa, ne on ripoteltuna tänne ympäri. Sinne käykää etsimässä sillä, että jokaisella on yksi tussi. Jos te löydätte kaksi, niin antakaa kaverille. Sitten muodostakaapas ryhmiä sen mukaan, että millaiset tussit teillä on. Kaksi samaa väriä ei saa olla samassa ryhmässä. Eli teidän pitäisi löytää semmoinen ryhmä, että te pääsette yhdistelemään. Sitten sellainen juttu, että kun täällä on enemmän kuin mitä mä olin ajatellut ihmisiä, niin tehdäänpä sillä tavalla, että ryhmäkoko voi ihan hyvin olla 5. Että saadaan teidät ryhmäytettyä, niin menkää sitten siihen istumaan sillä tavalla sen pöydän ääreen, sillä tavalla, että teillä on ryhmä, jossa jokaisella on erivärinen kynä. Jos sulle ei riittänyt kynää, niin saat mennä ihan mihin ryhmään haluat. Tämä on tämmöinen hahmotehtävä, missä mä jaan teille seuraavaksi pienen lelun. Jos teillä on jollain oma lelu mukana, saa käyttää. Se oli muistaakseni jossain siellä papereissa, että saa ottaa oma lelun mukaan, tänään lelupäivä. Mutta noin muuten, niin mä jaan teille nyt täältä leluja. Valitkaa itsellenne lelu näistä, mitä mä teille nyt vähän randomilla jaan. Jokainen teistä saa nyt, tämä on niin kuin ehkä nämä yksilötehtävät, nyt ei tarvitse miettiä tässä, että saako kaikki samat ominaisuudet, tai siis teillä voi olla vaikka kaikilla kaksi samaa ominaisuutta, se ei silleen nyt väliä. Mutta katsokaa sitä omaa leluanne ja antakaa sille nimi. Ja sitten tuolla on tuommoinen lista ominaisuuksista, niin antakaa sille, tai valitkaa tuolta kaksi ominaisuutta, mitkä sille sopisi, tai jotka sille ei sopisi. Ihan miten haluatte. Ja mä laitoin tuonne Padletin, johon voisi käydä heittämässä sen oman tyyppinsä esittelyt. Jos teillä on kännykkä siinä, niin helppo ottaa tuosta ukkelista tai mikä lienee otus, niin ottaa siitä kuva ja sitten tuolla on QR-koodi, jolla pääsee sinne Padlettiin ja voi sinne heittää sen tiedot. Joo, te varmaan näette sieltä Padletistä myös,
Myös niitä. Voinko mä muuten ottaa ton pois, näyttää, laittaa vähäksi aikaa sen padletin näkyville? Niin mä... Toi, justiinsa. Noniin. Sieltä löytyy, siellä on kaikkia ihania. Voi vitsi, miten söpöjä. Jep, tämä on nyt semmoinen yksi tapa, millä pystyy tekemään sitä semmoista leikillisyyttä ja ehkä myös pelillisyyttä, eli se, että et käytetäänkin jotain hahmoja tai avatareja, eli ihmisen ei tarvitse tehdä niin kuin omana itsenänsä jotain juttua, vaan hän voi ikään kuin etäännyttää itsestään sen asian, ja jolloin saattaa olla, että jotkut estot tai jotkut kynnykset vähän madaltuu. Eli sitten seuraavan kerran, kun mä pistän ihmisen tekemään jotain juttua, niin mä en sanokaan, että ratkaise tämä matemaattinen tehtävä, vaan pistä vaikka pinkkis tekemään tämä juttu. Tai jos mä teen matemaattisia tehtäviä, että kirjoitan sanallisia tehtäviä ja oppilailla vaikka on tällaiset omat ikään kuin avatarit tai hahmot, niin mä voin käyttää niissä sanallisissa tehtävissä niitä. Ja nämä voi olla semmoiset pysyvät, että niillä kaikilla on tämä jossain pulpetissa tämä niiden ukkeli, ja niitä voi ikään kuin käyttää ja jatko käyttää myöhemmin, ja niistä voi tulla semmoinen ehkä luokan oma juttu, joille sitten ruvetaan kirjoittaa tarinoita, ja joita ruvetaan niin kuin jollain tavalla jatkojalostamaan. Ja mulla olisi nyt sitten seuraavaksi teille semmoinen tehtävä, että mä hyppäänkin takaisin sinne slaideihin. Kiitos. Ja mennään eteenpäin. Eikö hetkinen. Mä venin noin. Nyt meidän pitäisi ottaa tämmöistä isoa paperia. Mulla on täällä on tämmöistä paperia. Käykääpä hakemassa täältä yksi paperi per ryhmä. Täältä näin. Näistä tulee karttoja tai pelilautoja tai mitä nyt ikinä. Ei haittaa, jos se vähän repee, mutta jos se nyt suurin piirtein. Tarkoitus suunnitella tuohon jonkinlainen kartta, jossa ne teidän hahmot seikkailee, mutta tässä on rajoitus. Te ette voi käyttää muuta kuin niitä tusseja, mitä teidän pöydässä on. Ja ne tussit merkkaa erilaisia asioita. Tuossa on koodit. Keltainen on aavikkoa tietenkin ja ruskeat on tietä ja polkuja ja mustaa jotain kuiluja ja semmosia. Vaaleanpunainen on ainoa jokeri. Vaaleanpunasta saa käyttää ihan mihin tahansa, mitä itse keksii. Niin niillä elementeillä, mitä teillä on käytettävissä, niin teidän pitäisi tehdä karttaa. Et esimerkiksi tässä pöydässä näyttäisi olevan punaista ja kahta eri väristä sinistä, niin siellä on muureja, siellä on jäätikköä ja siellä on vettä heidän kartalla. Ja jollain tavalla siinä kartassa pitäisi ottaa huomioon se, että saataisiin käytettyä niiden tyyppien ominaisuuksia, mitä teillä on siellä. Kaikennäköiset rajoitukset ja lisähaasteet on yleensä siinä mielessä hyviä, että ne yleensä lisää luovuutta, toisin kuin voisi kuvitella, mitä enemmän rajoituksia, joiden niin kuin sisällä pitää tehdä, niin sitä enemmän ihminen joutuu käyttämään aivojansa. Mutta jos me tehtäisiin sitä luokassa, niin mä pyytäisin teitä tekemään teidän hahmoille niin kuin tiimin nimen, joka korostaa sitä tietysti sitä tiimiä, että semmoista yhteistä juttua. Ja sitten miettimään, miten tätä voisi soveltaa eteenpäin. Ja normaalistihan mä keskustelisin, mutta nyt mulla ei ole aikaa. Niin esimerkiksi tätä hahmoa voi kehittää sillä tavalla, että se hahmo vaikka saa uusia taitoja tai se oppii muilta. Että jos siinä tiimissä on vaikka joku, joka osaa sukeltaa, niin se voi vaikka opettaa sen taidon muille, jolloin ne saa lisää taitoja
tai se tiimi voi kehittää vaikka jotain omaa kotipesää, tai aina kun ne tekee jotain tiettyjä tehtäviä, niin ne saa vaikka johonkin tukikohtaan uuden huoneen tai muuta. Tai sitten näistä voi vaikka tiimeistä luoda, niin kuin sanoit, että voi luoda jotain kaupunkeja, missä jokaisella tiimillä on oma alueensa ja niin edespäin. Ja tehdä tällä tavalla sitä tarinallisuutta ja semmoista niin kuin hahmojuttua. Mä toivoisin, että te laittaisitte ne, ottaisitte niistä kuvat vielä niistä jutuista ja heittäisitte ne tonne Padlettiin. Mutta noin muuten niin mun pitää sanoa, että mä olen, mun mielestä on ollut ihanaa, miten te olette tullut mukaan kaikkiin näihin juttuihin. Ja olen pahoillani, että puhuin alussa vähän liikaa. Ja jos teillä tulee jotain ajatuksia ja ideoita tai kysymyksiä, niin muhun oikeasti saa olla aina yhteydessä. Et mä oon yleensä enemmänkin iloinen ja otettu, jos mä saan jotain yhteydenottoja tai kysymyksiä jälkikäteen, kuin vaivaantunut.